Äiti, Akko, Isälle, nää lakottaa. Vai ja pakkas kamat lähti kalkustaa. Vai ja liikku entistä liukkaammin. Kun lapset huusi, isä kulje hitaammin. Skoterin alle nappasi, vaikka kallista oli bensiini. Kokkolasta Kalajoelle Helsinkiin. Helsingistä Hampuriin ja Iraniin. Meikäläinen sen verran rohkea ja voimakas mies, toista rohkea, et kun se lähtee, niin se lähtee. Iranissa poja vähän kompuroi, joku jotain mennä maassa jumaloi. Räsipäät tunki pojan komeroon, täältä et karkaa someroon. Turbaani päähän nappasi, kadatella vartija pakkasi. Iranissa Intiaan ja kalkuttaa, vaikka skootteri vähän nalkuttaa. Perkele skootteri, kun mulla päästään kalkuttaa, niin mie tungen siut jokkeen. Kokonaan heitä koko paskaa. Vaikka olis päässyt vielä poliisis, vai järjitty kalku tässä pakiiriks. Naulaja päähän hakkasi, pulloon itseään pakkasi. Pullossa vaija oli turmassa, vaikka muija hinkas pulloa hurmassa. Ja vaijalle kukaan enää nalkuta, on osoitteena sillä kalkutaa. Meille voitte myöskin kirjoittaa ongelmistanne. Kirjeenne käsitellään luottamuksellisesti. Kello on nyt 18.00, eli siis 16:30. Seuraavana vuorossa ohjelman siirtoketjun mittaustauko. Miten on, ehdinkö hei teknikot paskalle? Nippa nappa, sulla on muuten netti auki. Ja mitataan näitä, mistä näitä piuhoja tuota muistaa ihan joka päivä, kun eipä näitä räplätä tässä tarvii. Tuota, mitä se tuo on, tuo keltainen on, tuo vihreä on, menee, ei se mene sinne, ei tuo mahu tuo piuho tuonne. Sepä on otettava tuo toinen, tuosta laitettava noin, tuolle, tuosta se menee, tuopa piuha, otanpa tuon sitten tuosta. Ja siinä meni taas teknikko. No, veikkaustuloksia. Risti, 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 ortodoksi, ris... Ei. Väärä liuska. Kuolinilmoituksia. Hoho, lähetys Metsäradiosta päättyy tähän. Hyvää yötä, metsiemme miehet. Ja nukkukaa hyvin.